Terve, tässä Kraas 1. Ja mä vedän Ajakin! Punki! Suolakurppuja! Terve, tässä Kraas 1. Tässä Kraas 1. Ja terve, tässä Kraas 1. Terve, tässä Kraas 1. Terve, tässä Kraas 1. Tässä Kraas 1. Terve, tässä Kraas 1. Ja mä vedän Ajakin! Punki! Suolakurppuja! Terve, tässä Kraas 1. Tässä Kraas 1. Ja terve, tässä Kraas 1. Terve, tässä Kraas 1. Terve, tässä Kraas 1. Tässä Kraas 1. Terve, tässä Kraas 1. Ja mä vedän Ajakin! Punki! Suolakurppuja! Terve, tässä Kraas 1. Tässä Kraas 1. Ja terve, tässä Kraas 1. Terve, tässä Kraas 1. Terve, tässä Kraas 1. Tässä Kraas 1. Terve, tässä Kraas 1. Ja mä vedän Ajakin! Punki! Suolakurppuja!